urheilijasta näkyy ulkopuoliselle yleensä vain suoritus sillä kentällä, niin mulle tuli sitten idea, että voisi käydä vähän läpi, että minkälaisia eri rutiineja on ennen sitä kisaa. Tänään mulla oli kisan avaustreeni 2x250 metriä ja sitten alle pikkusen noita aitahyppyjä. Ja tämmöisellä avaustreenillä haetaan semmoista, että se ei ole tarkoitus olla mitenkään kova treeni, mutta haetaan kehon vähän semmoista kisavauhtista fiilistä, että kroppa ja lihakset tottuu siihen. Kisa, mihin tehtiin toi avaustreeni, se ei ole Suomessa. Britanniassa ollaan ja täällä olisi tarkoitus tehdä semmonen muutaman päivän reissu. Täällä on mukana Tuomo Salonen, joka on tätä ollut järjestämässä, ja sitten lisäksi myös Lauri Hassi. Niin, tässä ollaan Laurin kanssa pienellä iltaverkalla tässä, ja aina jos matkustaa jonnekin, niin aina on hyvä matkustuksen päälle ottaa pientä verryttelyä. Otetaan niinku se matkustamisen väsymys pois jaloista. Mikä fiilis? Ihan hyvä fiilis. Pientä tuommoista verkkailua, vähän koordinaatioa. Hyvä illalla. Jos se ei kule, niin sitten se ei ole kulkeeksi. Sitten on miehessä vika, jos se ei kule. Niin. Hassi on vetänyt kovimmat aamuverrat. Mitä luulet irtoon? Hyvää tähän tuo tekeminen näin. On se, kyllä se terävin on kolmikosta. Mikä fiilis? Ihan ok. Tänään mennään. Odiveden ennätys. Kenttä näyttää tommoselta kivalta kuusi kiertävää rataa. Tää Lauri tuossa oli sitä mieltä, että se on vähän niinku jämsän kenttä. Kovaan tuntuneen ja nopealta vaikutti rata. Käytiin tosiaan syömässä. Mä itse on tehnyt yleensä silleen, että ruoka on niinku jotain 5 tuntia tai 4,5 tuntia ennen starttia. Vatsa on mulla vähän semmonen heikko osa-alue, että helposti menee vähän vatsa sekaisin, niin sitten on tehnyt silleen, että syö kunnolla ja sitten ei oikeastaan syö mitään ennen sitä kisaa sitten, ja sillä on ihan pärjännyt hyvin. Se on sitten tietenkin haasteellinen, jos on kovinkin aikainen kisa, ja niin kuin vaikka esimerkiksi Kalevan kisoissa 8 alkuerät, että jos kisa on jo ennen 11 aamulla, niin siitä voi laskea, että mihin aikaan sitten pitäisi syödä, jos on 5 tuntia ennen starttia söis, mutta siinä yleensä tekee vähän silleen, että syö jonkun lähempänä kisaa, mutta vähän kevyemmin, että ei syö ihan täyteen. Sieltä tuleekin Espoon porsa. Haluatko Tuomo jakaa tässä jonkinlaisia kokemuksia syömisestä ennen sitä kisaa? Joo, tuossa just äsken patukan vetäsin autolta kävellessä banaanin, että se oli aika perussapluuna. Melkein voisi sanoa, että taidaan olla tehnyt saman joka kisaa ennen tässä. Sikäli aika tutuilla eväillä. Onhan tääkin tietynlainen kisarutiini, kilpailunumeroiden. Sitten pitää muistaa rypistää. Aha. Rypistetään, niin sitten se ei ole sellainen kova laahto tosiasiassa. Sitten se avataan täältä näin. Joo, tässä munkin sitä oikein rupista. Mutta sitten se on semmonen tyhmän näköinen. Tää on tämmönen kuva. Se on sen näköinen, että se on vähän tehty töitä. Jaha. No mä pidän sen kuitenkin tämmösenä. No eri jätkät, jotka on se Instagramia varten. Nyt tässä on tuntia 5 minuuttia aikaa mun starttia. Yleensä näihin aikoihin mä lähden verryttelemään ennen starttia. Mut joo, mä lähden sitä verkkaamaan. Okei, musta tuntuu, että me lähdettiin hirveän kovaa. Nyt niin loppukiri irtos kyllä ihan hyvin. En tiedä, olisiko pitänyt kiihtyä jopa vähän rohkeammin aikaisemminkin. Mulla on aika monesti näihin
kisarutiineihin kuuluu myös tää hirmuinen hapotus tähän kisan jälkeen. Että saa jonkin aikaa kerää itteensä, kun tästä sitä myös tykkää, että kun juoksee kisan, niin se myös kanssa tuntuu jossain. Jälkipuinit menossa, olosuhteisiin nähden ihan kelpo startit. Teilläkin, mikä jätti siihen semmoisen hyvän fiiliksen, oli, että tuo loppukiri tosiaan irtos niin hyvin, että sai loppuasti puristettua vahvasti. Kilpailun jälkeenhän on tärkeää saada palautuminen käyntiin hyvällä laadukkaalla ravinnolla, niin me saavuttiin tähän sitten tämmöiseen paikalliseen ravintolaan. Tämä on tämmöinen keltainen M. Michelin ravintola. Toinen 800 metriä siis tällä reissulla. Kuuteen sitä asti niin kuin, tuli vielä ihan hyvän näköisesti, mutta viimeinen 200 asti kesti vähän. Tässä on vielä Lappeenrannan kisa ennen Ruotsi-ottelua ja sitten alkaa kausiloman paketissa. Jep, elikkä siis Englannin reissulta tuli kaksi ihan hyvää juoksua, ei tullut sitä ennätystä, mutta tuliko se semmonen hyvä vahva fiilis noihin kauden viimeisiin kisoihin ja niin kuin tuossa puhuinkin, niin Lappeenrannassa on vielä GP 800 metriä ja sen jälkeen vielä Ruotsi-ottelu, niin pitäkää näitä silmällä.